esitämme biosuodattimella varustetun omakotitalon Ecolet-käymälän YVB-asentamisen. Ennen asentamista on syytä lukea myös yksityiskohtaiset kirjalliset asentamisohjeet. Laitetaan kompostorin kansi suunnitellulle paikalle ja katsotaan alustavasti, mihin suuntaan lähtee ilmastointiputki ja mille seinustalle kannattaa asentaa nestepumppu, jonka paineletku liitetään kannessa olevaan valkoiseen liittimeen. Liitetään nestelautasen pohjaan nesteen poistoletku varmistaen liitoksen pitävyys liimalla ja letkun kiristimellä. Laitetaan pyörävanne paikalleen puhdistaen nestelautanen liasta, puristaen liimaa lautasen reunoihin ja painetaan viemäriputkirengas lautasta vasten niin, että kyljessä oleva reikä tulee heti lautasen reunan yläpuolelle. Tarkistetaan, että liimaa on kaikkialla lautasen ja viemäriputken saumassa. Työnnetään nesteputki viemärirenkaan läpi ja painetaan pystyputki pitimiin. Puristetaan pitimet kiinni, jolloin lukkiutuessa kuuluu selvä naksahdus. Tiivistetään putken läpivienti liimalla. Liitetään imuletku imuputkeen varmistaen liitos liimalla ja letkun kiristimellä. Nostetaan teräsvanne ja sen sisällä oleva säiliö paikalleen pyörien päälle ja tarkistetaan, että säiliön alareunassa oleva nesteen poistoventtiili on kiinni asennossa. Katsotaan, että säiliö on kaikkiin suuntiin hyvin vaaterissa. Tarvittaessa laitetaan jalkojen alle korotuslevyjä. Liimataan nesteputken loppuosa paikalleen niin, että pidempi putki tulee vaakatasoon ja lyhempi putki pystytasoon. Laitetaan läpinäkyvä muoviputkilo T-teräksen päälle niin, että putkilon keskellä oleva reikä tulee suoran pinnan kohdalle, eli paikalleen asennettuna alaspäin. Työnnetään T-teräs nesteenohjauspellin pidikkeisiin. Laitetaan T-teräs säiliön päälle niin, että säiliön kyljessä olevasta tarkastusluukusta katsoen näkyy nesteenohjauspellin kylki. Nostetaan kompostorin lokerot paikoilleen säiliön reunojen ja T-teräksen varaan. Kiristetään lokerot kevyesti toisiaan vasten kiristyshihnalla. Pyöritetään säiliötä ja pyritään siirtämään lokerot toisiaan vasten niin, että kompostorin yläpää heiluu mahdollisimman vähän kompostoria pyöritettäessä. Kiristetään kiristyshihna ja liitetään lokeroiden reunat yhteen ruuveilla käyttäen hyväksi kunkin lokeron yhteen reunaan porattuja valmiita reikiä. Kaadetaan kompostorin keskikoloon biosuodattimen pallot niin, että kolo täyttyy. Laitetaan nesteen jakopelti paikalleen ja peltikansi jakopellin päälle. Laitetaan lokeroiden yläsaumoihin tiivistenauhaa niin,
että mahdolliset kärpäset eivät pääse kulkemaan kiinteän jätteen puolelta nestetilaan. Kapeat raot täytetään liimalla. Teipataan tiiviste peltivanteen toiseen reunaan. Painetaan peltivanne paikoilleen niin, että tiiviste tulee alareunaan. Jos vanne ei mahdu paikalleen, niin lisätilaa saadaan ottamalla peltivanteesta tiivistepätkiä pois tasaisesti eri suunnilta. Varmistetaan, että kaikki yläreunan raot on suljettu tiivisteellä tai liimalla. Kiinnitetään reiällinen teräsvanne kompostorin puoleen väliin. Vanteen päät yhdistetään pultilla ulkoa sisäänpäin työntäen. Työnnetään lokeroiden kahteen alakulmaan lyhyet T-teräkset. Siirretään kiristyshihna luukkujen kohdalle ja kiinnitetään lokeroiden alareunaan reiitetty teräsvanne samoin kuin edellä keskikohtaan. Nostetaan kompostorin kansi paikoilleen ja merkitään ilmastointiputken lähtökauluksen paikka kannesta nousevaan lähtöputkeen. Sahataan kannen lähtöputkeen aukko tehtyjen merkkien mukaisesti. Laitetaan ilmastointiputken lähtökauluksen reunoihin liimaa niin, että paikalleen laitettaessa liima puristuu kannen ja lähtökauluksen väliin. Lähtökaulus kiinnitetään paikalleen 4 ruuvilla. Nostetaan kompostorin kansi paikalleen. Työntäen samalla kannen alla olevan nesteletkun pää kompostorin keskellä pellissä olevaan reikään. Kiinnitetään imuletku nestepumpun päähän liimalla ja kiristimellä varmistaen. Kiinnitetään paineletku nestepumpun päälle liimalla ja kiristimellä varmistaen. Syötetään paineletkun päästä vettä sisään 60-100 litraa niin, että pumppu käynnistettäessä imee nestettä eikä ilmaa. Kiinnitetään paineletku ja sähköjohdot kiinnikkeillä seinään niin, että säiliö pyöriessään ei voi koskea niihin. Kiinnitetään paineletku kompostorin kannessa olevaan letkun liittimeen liimalla ja letkun kiristimellä varmistaen. Laitetaan tarkistusluukkujen kannet paikalleen kompostorin päälle. Lokeroiden väliseen saumaan laitetaan liimatäpliä ja sen jälkeen tiivisten nauhaa. Jokaisen lokeron pohjalle laitetaan muutaman sentin paksuudelta kuoriketta, turvetta tai vanhaa kompostia. Lattiaurassa näkyvä nesteenpoistoletku liitetään talon viemäriin kuvan oikeassa laidassa. Liitetään pumpun virtajohto kompostorin kannessa olevaan pistorasiaan laittaen väliin kellokytkin, joka antaa virtaa 15 minuuttia 15 minuutin välein. Kompostorin asentaminen on valmis. Istuimen ja tuuletusputken asentaminen esitetään toisella videolla.